Ja mä yhteis katsoa. Täällä on Arskimistri 5, tänään ollaan kevämerkkejä 2021 videon parissa. Täällä tosiaan kevämerkkejä on tää lumen sulaminen sitten. Tuolla näkyy mustarastaita. Tuolla zoomaa. Joo, tosiaan täällä on lumet aikamoisesti sulanut. Sitten aurinko paistaa, pikkuhiljaa rupeaa paistaa. Hirviä näkyy taivaalla ja töytöhyppä pitää ääntä ja kaiken maailman linnassa. Täällä on lehtiäkin maassa ja nuorikko näkyy kaikenlaista. Semmosta. Riskiräikö. Joo. Siellä kevämerkki on myöskin. Koivut, puut, pensaat. Siellä on lisää puita. Siellä on vähän peltoa. Metsää, tuolla on metsäkeski. Ei kai se on ihmeellisempää, joten ihan tää videossa tässä on uskoa kaikki käydä jonon sun neitin Discord-servulle. Mä laitan mä äskipin tähän vähän. Siis kaikki käydä jonon sun Discord-servulle. Tossa on linkki. Discord GG Ruotis TPG Ruot. Päivittää sen linkin sen jonka vuonna vaan deskennetinä. Täältä löytyy myöskin sieltä. Täältä kun sä oot ton kanavan tietoutuudessa vaikka deskissä. Eli ihan alas. Niin tuolta löytyy tommonen kuin Discord. Kun te klikkaatte sitä, niin te pääsette tähän. Se on ihan lopullinen kutsu. Nyt siitä vaan sitten joinaa vaan. Sitä on tosi hyvä servu, kun täällä on botit Robot, Miikuus, sitten musiikibotti Ryt. Ja sitten joo, en muista niitä kaikki, mutta kuitenkin se ja sitten näin. Niin on tosiaan Meitsin maailmasklippi Meitsin Discord-servusta. Käykää joonaamassa sinne, kun se on 5-5-kuvat content-servu ja tälläin. Ja piskää tällä tosiaan videolla tosiaan tykkäystä. Jokin tilatkaa Metsin eli Karskmaster 5 YouTube-kanava ja laitan maaskin mitä. Tässä on tosiaan Metsin mainosklippi Metsin kanavasta Karskmaster 5, käykää tilaustuksessa. Siellä on 345 tilaa ja tossa on esittelyvideo. Sitten kun tilataan videoita, niin täällä löytyy vaikka mitä, koska katsokaapa tarkkaan. Täältä löytyy, tää on uusin tänään, tätä videota ennen julkaistu 3 tuntia sitten 7 katselukertaa. Toisen trustin, kahden trust-tuotteen unboxaus-webdissä sitten Rolling Skyta löytyy näin paljon.
toi Rolling Sky-projekti on mulla jää kesken, kun mä en jakson jatkaa sitä sitten. Lisää Rolling Sky, sitten uusi vuosi. Tämmöstä huonon esittely, sitten joululahja ja sitten tämmöstä. Että tämmöstä videot tosiaan löytyy täältä mun YouTube-kanavalta, jos sitten kiinnostuneita. Että mä olisin nopeasti saada, että nää videot tästä ottaa tää video niin nopeasti. Tänne pian mene, kun tuo pitää lataa. Mielikin jää sellainen loppuun, mutta ihan sama. Tämmöstä kontenttia kuitenkin mä teen mun YouTube-kanavalla ja sitten täältä soittolistasta sitten pystytte helpommin näitä mun videoita selaamaan. Tosiaan uusi vuosi, Rolling Sky Fun Made Levels, sitten joulukalenteri, pelataan Rocket League ja sitten on löytyy pyöräilyvideot, race-videoita, pelataan Police and Dark Survivalista, reaktiovideot, pelataan Roblox, sitten tutoriaalivideot, luikaan kommentteja, pelataan Brawl Stars, pelataan Tuberon, pelataan Clash Royale, sitten pelataan Clash of Clans, pelataan Minecraft, pelataan Geometry Dash, sitten Rolling Sky, Spessut, Umpuksaukset, esittelyt, Pokemon Go ja normivideot. Siinä oli kaikki toivottavasti videoissa. Mutta eiköhän tää mainosklippi olisi tässä ja sitten muuten tosiaan tietoja osuudessa, kun te saatte tänne, ainakin puhelimella menee silleen, niin se on ihan sama puhelimella ja tietokoneella. Elikkä täältä löytyy somet, Steam, Instagram, Snapchat, Twitter, Discord, TikTok, PlayStation Network ja Twitch. Sitten tässä on deski, jos olet kiinnostuneet. Joo. Ja 112 168 katselukertaa tällä hetkellä tässä videossa. Ja sitten ei muuta kuin vaan takas videoon. Siinä on tosiaan Mä olen YouTube-kanavassa Arskimus5kaikin ja tilmastuksessa 5.5.5 content-kanava. Ja pistäkää tälle videot tosiaan tykkäystä. Pistäkää alas kommenttiboksiin kommenttia, jos tulee tähän tai muunkin muuhun videoon liittyen kysyttävää. Ja eiköhän tää video olisi tässä, jos olisi ensi osaa. Moro!